No niin, jatketaanpa tämän APS-asian kanssa tässä vähän. Sain Kiinasta pakettia ja tämmönen parinkympi oskiloskoopin tekeles ja niin kuin minä epäilinkin, niin että nuo ei oo oikean tyyliset nämä anturit. Mikä minä sinne tarjosin tämmöstä, missä on toinen piikki. Ja siellä pitäisi olla tämän mallinen. Eli täällä on kolme metallilevyä ja keskellä on magneetit tuossa ja tietysti käämiä. Käämilankaakin ympärillä, nyt mä voin demonstroida, mulla on 206 pösöstä löytyy tuo oikean tyylinen anturi. Anturi, jota saa vielä, kun tähänhän ei oikein saa näitä antureita enää. Ja niin, se nyt ainakin näytti passaavan saamme tämän hökötyksen käymähän, Sillä rupeaa pulssiaaltoa tulee, kun pyöritetään. Kun pysähtyy, niin suunnilleen suoraksi viivaksi muuttuu. Ja otetaanpa sitten samaa tältä toiselta puolelta, missä on vielä se tappimallinen tuo anturi, niin samat mittaus, niin ei minkään näköistä pulssia näe. Että siinä se ero. Eli minä vaihan tuonkin nyt tuonkin puoleen anturin, niin eiköhän tuo sitten pelaa. Että sitten se onkin tämä ajettava ulos tämä auto ja maanantai on huomenna, niin käyttää leimalla. Katsotaan miten meille käypi. Antaisko se, olisiko se niin kunnossa, että leima tulisi. Mutta semmonen tästä APS:stä, niin anturimalleilla on väliä ja niin minä vähän arvelinkin, kun ne tuli, mutta meinasin sitten mielenkiinnosta kokeilee ja pelaisiko se nuilla, mutta eihän ne ole käypäsiä. Niin. Mutta no oli hyvä, kun löytyi 206 vielä ainakin noita antureita, mikä on ollut 15 euroa, mitä nuo maksoi kappale, tai 20 suunnilleen, aika halapoja. Niin. Mutta semmonen, niin eikä siinä minä paan anturi kiinni ja rupean siivuaa hallia sen verran, että saan tuon pihalle, niin katsotaan saadaanko me huomenna leimaa.